ja minä sähti hälikit. Joo, puolit professorat, olla professorat ja puolve kutnituottir, puoli holmut kuntalääkit. Puolis pohtin tämän tilalasvuuti, mas mi kalka chanmustahtit, kuekte oota professora ja ofta kutnituottara Emi Almot Hirtmäläs. Sami allaskoulas lää täällä alkahämmin oota vieru, kun häälillä chanmustahtit oota professori ja maittaa kutnituottari. Kun tahkala mienu, te tahkalan tantiitti, kun häälillä nannet oktasas ätiumi tiittu tuolus. Ja tante häälillä tjäihit maittaa olkskuului. Ja ta miennu ta kalksi te saattaa maittaa vieru. Mutta täällä la vuotsläyhti tan vieru tahkami. Ja mi saavat, että mi maasa jahkasatsat kalkas sähti haavudit. Että muhtun ain min faagaparikin juksetan naamahusa. Professor naama lämme juksat, lää akadeemalas Oolahus. Ja muistella, että sonkuhtetaan lää fitnen, lää allaskoulai ja universiteettai paimus naamahusa juksan. Kutnituoftir fast lää, kun muhtun ki aina nuppi tuimai. Tammalle tee häläytsän, että häälillä maittaa kutniatti tän olmo. Åttna päivä programma lää nu, että tää kolmas käimi åttne kalka chanmestahtit, namalassi viinu, tai viinu, kutnituottala Jan-Henry Keskitalu, paljon tassala. Saamikielprofessor Ante Aikiu ja servolat professor Johan Clement Karlstad, tai Johan Lem Karlstad. Siikalik vois alkos tuolla puhkat smaava luoltallami, pättäs, mi kovvesiin erinomas helppui. Joikasla odjon sulli kuektelo minuuta. Oktala piltan vähän kuhki häikki ja minä haltan vähän kuhki säikki. Tasa. Ja sulli vihtamloppatin oktamlois. Te tuolla sulli oktamlosaatjai tuolla Keskitalu ja Aikiu vois suuntnu saakkavuorui. Ja te, missä puolellaan pottu, mai lohkan kuottas pällämikkiä. Ja ta puolella lähtee läs kantinas ja puhkaat lähtee tuossa puhdispuhtiin tän puolella lähtee. Jökhas. Ja det tas många bådalämme, det ju ehkä Juhanlemme Karlstavel, its saakkavuoron. Ja luoppas, te tuolla vielä smava mienu, maskeiket, tuodastuusa, että vi leppet, tän olahusi, iätsäleppet, parkojellimis, puhtha. Tänne universiteetten ja allaskolan parkojellimis ja muutkin puhtha. Ja nuotte mun saavan, että niin ehkä voikke outalkomisvelta lohpalas miennulla. Nuotte saattaa vähän kuuksi päivi, mutta toivonisti nauvalekki tjohkaa kittaa oftalahtjai sulli. Joo.
Tiellä ei vähän, ja det är aina bett maita lästän programma. No, että niitä apste viitänsä muistelu. Joo, tälle mi mannatte joilleka programmi. Tusentta ja Gutnituhtir Vinus, Jan Henry Keskitalu, lää Saamia Allaskola Läitstägi maita. Ja Keskitalu lei Saamia Allaskola vuosrektor. Tällä saattaa maita, että tällä muu mai färrahan teikka, ähtäs välkstä kuervepiili ja färrahan teikka. Ja sonda änkirussan Saami Uokhuusain, Siikki Saamis ja Iemi Alamut ja Riikkai Kaskasas tääsis. Ja Jan Henry Keskitalu illä pallan taas saatte källit oota luottai. Kun lämmäs servis Huksimin Saami ja Iemi Alamut aalit Uokhuusa. Ja lämmäi edstuestilvuodain haastuhan saajäituvon uennui maat läät mu sierra alihuoppa uoppahus vuodaat kalik tjadahuvut tän servulas. Keskitaluna pitjan ollu sierai vinhekki ja oadju häikäi maittaa sägganittan viiny World Indigenous Nations University maja vierksa. Tuuparkut vinhekkas läht arvusatnujuvun sikki minpielis ja maittaa vinhekkas. Ja tan aina ko ton täl viinys lähkut niin tuottelin naamaluvun. Ja la tjäjäha att vinhek lä arvusatnan tuuparkut. Munjela ja lähtee nammalämme tähpähuvai korkimaanu oktamloahpäivä, amma joli liitstaaton, don saat nuliktan just liikuastu taaton. Vinhek tjahkimismi tolloi Seven Generations Oahpo Institute tas Naami Coast kauppuismi ja loppe Ontarios Kanadas. Ja munjela le illu Antti Sähnevuoru viinyn Gutnitahtari Jan Henry Keskitalui ja tuu saakkavuorun ammale Saami Allaskola joudus Iemi Alamut universiteetan, visionat ja Veijolas kiennyt. Ei